Viihdyn vitun hyvin himas. Mitä mä malkas? Viihdyn vitun hyvin himas. Tää vittu, miksi tää ääni ei kuulu? Perkele. Maalauta. Ei sitten. Siinä on muutama elementti tulluna. Täällä on lisää. Täällä on lisää. Näitä riittää. Siinä on tulossa taas lisää. Lisää ja lisää. Semmosta. Pitää noi päät maalata ennen kuin laittaa paikallensa, niin itse tuhruttaa sitten. Semmosta se on. Jees, ei kai sen kummempaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin.